tähti. Tunnet joulun tähden ja joulukuusen tähden, mutta tunnetko tähden tarinan? Jumala lupasi kerran lapsettomalle Abrahamille, että hänellä tulee olemaan jälkeläisiä yhtä paljon kuin on tähtiä taivaalla. Abraham ei kyennyt niitä laskemaan, emmekä taida mekään kyetä, emme vielä pitkään aikaan. Mutta tämän Abrahamille antamansa lupauksen Jumala toteutti. Yksi tähti johdatti jouluna Itämaan tietäjät Jeesuksen seimen äärelle. Sieltä löytyi se Jumalan meille kaikille lupaama pelastus. Jumala lunasti lupauksensa. Jumalan meille antaman lupauksen mukaan mekin saamme laskea itsemme taivaan tähtien joukkoon. Vaikka emme ehkä itse kykenekään laskemaan, kuinka monta niitä tähtiä on, me saamme kuulua sinne. Täältä tähtitaivaan alta ja täältä Tyrvään kirkon kupolin 365 tähden alta toivotan sinulle oikein hyvää joulua. Tahdon myös kiittää kaikkia seurakuntalaisia siitä, että olette tänäkin jouluna tehneet mahdolliseksi iloisen joulun sadoille ihmisille täällä Sastamalassa. Taivaan Isän siunaamaa joulua ja siunattua uutta vuotta 2015.